Huomenta taas uuden videon pariin. Siis täällä Mira Jussila. Ajattelen kertoa teille tänään omaehtoisen opiskelun hyödystä ja haitasta. Siis suomeksi sanottuna työttömyyskorvauksella opiskelusta. Plussia siinä on. Ei tarvitse hakea opintolainaa. Koska voi asua just siinä asunnossa, missä siellä hetkellä itsekin asua. Ei tarvitse muuttaa mihinkään. Eikä tarvitse päätä tänne nykyisen hallituksen aikaansaamaa aktiivimallia, koska täyttäneet ehdot ihan koko ajan. Ei tarvitse mitään miettiä, mitä 65 päivän tarkastusjaksoja. Tai muuta vastaavaa. Sitten tämän opiskelun miinuksena on sitten se, että nykyään myös nykyisen hallituksen aikaansaama ei saa sitä 9 € päiväkorvausta, joka olisi 200 € kuukaudessa. Se olisi monella aika suuri hyö, että se kannustaisi ihmisiä opiskelemaan työttömänäkin. Se ei nykyään kuulu tähän omaisen opiskeluun ollenkaan. Ja tietääkseni myöskään omaisen opiskelun aikana ei voi tehdä töitä. Saattaa se 300 € rajalla ehkä pystyä, mutta mä en tiedä ihan tarkkaan, koska mulla on asumislisä, toimeentulotuki ja työmarkkinat. Sen toimeentulotulon takia se työteko saattaa olla mahdotonta. Sitten. Siinäpä ne taisi ollakin ne tärkeimmät. Tykkää videosta ja tilaa kanavaa, jos aiheet kiinnostaa. Ja kommenttikenttään voi kirjoittaa myös niitä aiheita, mistä mä voisin kertoa. Moi ja seuraavaan videoon ja ensi viikkoon. Moi.